Tervetuloa kuuntelemaan Mehiläisen Pisto-podcastia. Minun nimeni on Andrea Alvarez-Tarjasalo ja toimin Mehiläisen työelämäpalveluissa asiakkuuksista ja B2B-markkinoinnista vastaavana johtajana. Tänään olen saanut vieraakseni Jungle Juicen perustajan ja sarjayrittäjä Noora Fagerströmin. Vuonna 2010 perustettu Jungle Juice Bar on kasvanut aika vauhdilla. Teillä on jo yli 55 baaria ja olette lähtenyt myöskin kansainvälistymään. Nyt tietysti kysymys herääkin, ja mistä tänään haluamme keskustella, niin sulla on takana varmaan aika todella hektinen vuosikymmen ja kiinnostaa kuulla, että miten sä olet pitänyt huolta omasta jaksamisesta ja toisaalta sitten siinä vauhdissa, niin miten olet pystynyt huolehtimaan myös sun henkilöstön jaksamisesta. Lämpimästi tervetuloa, Noora. Kiitos paljon. Kiitos kutsusta tänne. Joo, kyllä täytyy sanoa, että aika hektinen vuosikymmen tässä on takana ja itse asiassa sitä ennenkin niin on ollut tosi kova tekee töitä. Et parhaimmillaan 4 työpaikkaa ja koulu päälle ja sitten vielä kaikki treenaamiset. Et kyllä se on niin kuin vaatinut jo aikaisemmin tällaista tietoista tavallaan suunnittelua ja tavallaan sitä, että oikeasti miettii, miten sitten myöskin palautuu. Mutta miten mä oon huolehtunut omasta hyvinvoinnista, niin liikunta on ollut aina lähellä sydäntä. Se on ollut sellainen, mikä auttaa sit tavallaan saamaan energiaa ja ajatuksia vähän muualle ja sitä stressinhallintaa. Mutta sitten toinen, mikä on tosi tärkeä, niin ruokavalio. Et tietää oikeasti mitä syö, mikä sopii itselle, kannattaa kokeilla eri vaihtoehtoja, koska siis ainakin itse tiedän se, että jos mä oon tosi väsynyt, niin tulee syötyä ihan älyttömästi hiilaria. Herkkuja, joka sitten tietenkin johtaa siihen, että on vielä väsyneempi eikä jaksa, niin yrittää pitää siis oikeasti kiinni siitä ruokavaliosta. Että vaikka välillä lipsuu ja haluaa herkutella, mutta tavallaan ei jää sit siihen kiinni tai koukkuu, vaan sitten taas palaa ruotuu. Ja sitten ihan älyttömän tärkeä 3. asia, niin uni. Et tietää sen, kuinka paljon tarvii unta, ja välillä on siis ajanjaksoja. Mullakin on ollut siis sanotaan ehkä niinku joitain 2 vuoden ajanjaksoja, että on tullut nukuttua paljon vähemmän, mutta sitten taas tavallaan tietää, että sitten ei voi myöskään treenaa niin kovaa, koska sitten ei palaudu. Että tavallaan semmoinen niin kuin tietynlainen tasapaino, niin se pitää löytää. Jokaisen kehon erilainen, jokaisen tavallaan energiataso on erilainen, että se pitää vaan löytää itselle se sopiva. Just näin. Mitä sä ajattelet, sullakin on varmaan tässä 10 vuoden aikana niin ollut niitä hetkiä, kun jaksaminen on oikeasti ollut tosi kortilla, niin miten sä oot niin kuin nostanut tavallaan sit itsesi niistä hetkistä, tai mitkä on ollut sun keinot, kun sä tajuat, että nyt menee tosi kovaa ja jaksaminen on kortilla? No siihenkin sitten taas täytyy just kokeilla, että mitkä sopii itselle. Et mä oon kokeillut vaikka jo minkälaisia juttuja. Että esimerkiksi nyt viime tavallaan vuodet, miten mä oon tehnyt, niin mä tiedän, että iltasi joutuu tekemään tosi paljon töitä arkisin. Ja sitten on tullut tehtyä tosi paljon viikonloppuisin myöskin, mutta mä päätin, että mä en enää tee viikonloppuisin. Että ainoastaan, jos on ihan pakko. Mutta mä teen sitten mieluummin niin, että mä nukun arkena vähemmän ja tavallaan tietoisesti teen sen. Että arkena treenaan kevyemmin, syön, oikeasti kiinnitän huomioon siihen, mitä syön. Tiedän, että nukun vähemmän, mutta sitten mä otan viikonloppun takaisin. Okay. Eli sitten viikonloppuna voi tehdä kovempia treenejä ja sitten oikeasti palautua ja nukkuu. Ja tämäkin on tavallaan sitten sen takia, että kun on 3 pientä lasta, niin se, että mä oon sit halunnut pitää viikonloput ihan heidän takia vapaana. Että arki-illat sit yleensä, tai työpäivä on ollut yleensä niin, että alkaa 8 ja sitten loppuu 5 aikaa ja se on täynnä palavereja. Sen jälkeen haetaan lapset. Tehdään ruoka, käydään lasten harrastuksissa. Mutta se, että mä haluan viettää heidän kanssa sen illan, niin sitten 9 aikaa, kun he on mennyt nukkuun, niin sitten vasta aukeaa mun läppäri ja mä alan tekemään niin sanotusti omia töitä. Ja sitten 1:30 viimeistään läppäri kiinni ja sitten 7 ylös. Et siis tosi vähän unta on niinku tullut, mutta sitten viikonloppuna takaisin. Okay. Sitten lepoa ja parempia treenejä. Mitä palautuminen ylipäätään merkitsee sulle? Et kerrot tosi kovasta vauhdista ja tavallaan siitä kaikesta kovasta treenaamisesta. Niin mitä palautuminen, miten sä palaudut? Mitkä on ne sun keinot palautua? No mä palaudun niin, että kun on aika kova kauheasti, tai siis kova touhuumaan kaikkea ja hirveästi, niin sitten semmoinen rauhoittuminen. Tietynlainen rauhoittuminen, että tykkää joogata, tykkää meditoida, ottaa iisisti, mutta myöskin sit se, että vastapainoksille, hektiselle arjelle, niin on tosi kiva nähdä ystäviä. Jutella, tavallaan käydä elämää läpi, viettää just perheen kanssa sit oikeasti sellaista kiireetöntä aikaa ulkoilla. Ja se on ollut mulla aina sellainen, että joka päivä pitää ulkoilla ja mielellään vähintään 0,5 tuntia kerralla. Mutta aina se ei ole ollut mahdollista, mutta sitten just viikonloppuisin varsinkin, jos tietää, että koko
viikko on mennyt toimistossa ja erilaisissa palavereissa ja on vähän semmoista päänsärkyä, kun on väsynytkin, niin sitten tosi paljon ulkoilua vastapainoksi. Et lenkkeily ja semmoinen kävely ja pyöräily ja kaikki muu liikkuminen ulkona, niin se on ainakin mulle tosi toimiva. Joo. Okei, mä oon kuullut huhua, että sä treenaat tosi tavoitteellisesti, että sä oot myöskin triatlonisti, niin se on ilmeisesti sulle tämmöinen voimavaraa tuottava elementti. No se on joo, ja täytyy sanoa, että tässäkään ei ole kauhean montaa vuotta, että mä olisin sitä harjoitellut, että aina on tykännyt tosi paljon siis juosta. Ja sitä on tullut tehtyä, ja sitten mä mietin, että se on ehkä jotenkin vähän yksipuolista, että tässä löytää vähän jotain muuta, että totta kai niin kuin kuntosali ja joogaa siihen päälle, mutta että olisi kiva jotenkin niin kuin muutenkin treenata, ja sitten jotenkin heräsi kiinnostus tästä triathlonista. Pyöräilykin on kuitenkin ihan kiva, vaikka hirveän pitkiä lenkkejä tykkää tehdä, mutta sitten se uiminen on ollut mulle aina tosi vaikea, mutta sitten oikeasti otin siis ihan opetustunteja ja opettelin sen homman ja nythän mä oon siis aivan koukussa. Nyt ei voi enää lopettaa. Nyt ei voi enää lopettaa, ei. Joo. Kuulostaa kyllä siltä, että sun vuorokaudessa on enemmän kuin 24 tuntia. 3 lasta, vaativa duuni, triathlon harjoittelut, kaikki tää, huhhuh. Niin, mutta sitten taas kun jotenkin ihmiset on niin erilaisia, että mä oon ollut aina sellainen, siis ihan pienestä pitäen, että mulla on jotenkin ihan hirveästi energiaa, ei ole koskaan diagnosoitu mitään ADHDta, mutta siis että on oikeasti, siis on paljon virtaa, tykkään touhua, tykkään tehdä, mä jotenkin saan siitä vielä virtaa, että se niinku ruokkii mun energiaa, että on koko aika liikkeessä ja touhuu. Mutta sitten kun tiedostaa sen, että okei, nyt on väsynyt, tarvii lepoa, niin myös sit se, että osaa rauhoittua. Niin ja kuunnella sitä omaa kroppaa, että jos tulee se tilanne, että nyt tarvii breikkiä ja rauhoittumista, niin sitten rauhoittuu eikä kierroksia lisää vielä niin kuin just entisestä. Näin. Ja sitten tavallaan tästä, kun sä kysyit ihan aluksi, että miten huolehtii sitten työntekijöiden jaksamisesta, niin sekin on siis, että täytyy jotenkin yrittää ymmärtää, minkälaisia ihmisiä he ovat, miten paljon he oikeasti tarvii aikaa palautua ja minkälaisista asioista toiset stressaa paljon helpommin kuin toiset. Että tavallaan se, että opit tunteen ne työntekijät ja tavallaan se, että mikä on niiden normaalitila ja sitten se, että jos ne käy ylikierroksilla tai on väsyneitä, niin sitten oppii myöskin tunnistaa ne. Niin se on niin kuin tosi jotenkin henkilökohtaista. Että kyllä mä oon aina ollut sitä mieltä, että pitää oikeasti tuntea henkilö ennen kuin pystyy sitten oikeasti auttaa tai silloin niin kuunnella paremmin. Kyllä. Ymmärsin, että 2 vuotta sitten voitit tällaisen kasvuyrittäjäpalkinnon ja siinä isona ja tärkeänä osana oli se, että se johtaminen, mitä teet, niin on hyvin niin kuin vastuullista ja olenkin ymmärtänyt, että oot ollut niin kuin hyvä johtaja ja henkilöstö tai heimo. Niin heimo, just hyvä. On niin kuin tykännyt tavallaan siitä tavasta, niin mitä sä itse ajattelet, että millä tavoin sä huolehdit oman henkilökunnan jaksamisesta? Et nyt puhuttiin susta, sun jaksamisesta, palautumisesta, mutta miten niin kuin sitten oman henkilökunnan jaksaminen? Mitkä on ne keinot? No ne keinot on sitten oikeasti se, että tavallaan tunnet, ketä he ovat. Et pitää tietää, että pintapuolisesti ei niinku riitä siihen, vaan ihan oikeasti tavallaan, että kuuntelee, mitä heille kuuluu. Ja suomalaisetkin on tavallaan sellaisia, että kun kysyt, mitä kuuluu, niin aina kaikki on hyvin. Ja sitten sen jälkeen vasta alat kertoa, miten oikeasti asiat on. Että pitää päästä sinne vähän syvemmälle tasolle, pitää oppia tuntea heitä. Ja sitten myöskin se, että ollaan aidosti kiinnostunut. Et miten he ihan oikeasti jaksaa, kun meilläkin siis on ollut niin hektisiä vuosia tuossa matkan varrella, että siellä on ollut aika moni loppu. Mutta sitten se, että ihan oikeasti, että tarvitko lomaa, haluatko pitää vapaata, haluatko lyhentää työpäiviä, haluatko tehdä enemmän etätöitä. Tavallaan, että on antanut semmoisen vapauden valita, ja tästä itse asiassa tulikin siinä kyselyssä, just kun kysyttiin henkilökunnalta parhaimpia ominaisuuksia, niin on se, että mä annan tosi paljon vapauksia. Että jos joku sanoo, että mä haluan tehdä, nyt mä teen vähän niin kuin enemmän töitä, mutta sitten mä haluaisin pitää vapaata. Että tavallaan, että löytyy semmoinen balanssi, ja mulle se on aina ollut niin kuin tosi ok, että mä luotan kyllä, että ihmiset tekee työnsä. Totta kai työn jälkikin sen sitten näyttää, mutta mun ei tarvii niskaa hengittää, vaan mä luotan, että jos ne on kotona, tekee etätöitä, niin kyllä ne siellä tekee. Totta kai ne voi ottaa sitä vähän iisimmin, mutta kuitenkin se, että vahva luottamus siellä taustalla ja tavallaan just se joustavuus sitten, että jos henkilö tarvii lomaa, niin hänelle annetaan sitä tai näin, niin tosi hyvälle kuulostaa. Ja sitten se, että saa tavallaan pitää lomiakin sit niin, että jos tavallaan on tietyn verran lomapäiviä, mutta sitten se, että tietää, että on tehnyt aika paljon töitä ja näin, niin sitten mä oon antanut, että pidän vaikka etäpäivää ja lähde päivää aikaisemmin jo johonkin mökille tai reissuun, että se on ihan tosi ok. Kunhan vastaat vaan puhelimeen, jos jollain on jotain asiaa.
Just näin. No tuossa sanoitkin, että matkan varrella on ollut tietysti henkilökunnallakin tai heimollakin tiukkoja hetkiä, niin miten sä puutut sit siihen, jos tavallaan sä rupeat havainnoimaan? Tietysti tämä joustavuus on yksi, mutta onko sulla jotain niin kuin omia tapoja tehdä tai toimia niissä tilanteissa? No on joo, ja itse asiassa tossakin on sit vähän se, että ketä ne, tavallaan, että missä roolissa ne on, kun on sit kuitenkin niitä, ketkä on pisteellä, sitten on päälliköitä ja sitten on tavallaan toimistohenkilökunta, että nyt viimeisenä vuosina niin sit mä oon ollut tosi paljon sen hallinnon tiimin kanssa, että se on ollut niinku se mun porukka siinä, niin ihan siis käymällä lounaalla, sanomaan, että voit sä hyvin, sittenhän sä näet, että jos tosi paljon joku vaikka tiuskii, ei ole hyvällä tuulella, sä näet, että se on väsynyt, kärttynyt jotenkin muuten, niin sit siihen on tosi helppo puuttua. Ja tavallaan sillain, että niinku huolehtii siitä, että nyt ei ole kaikki hyvin, että nyt pitää vähän levätä ja niinku tarviiko sä just jotain ylimääräistä ja käy nyt vähän hieronnassa ja vähän siis sellaista, että sit niinku jokaisen kohdalla vähän eri tavalla. Niin ei ole niinku yhtä tapaa, mikä sopii kaikille. Niin ei. Ja sitten toiset on ihan käynyt siis juttelemassa terapeutin kanssa ja siitä omasta jaksamisesta ja tavallaan uran ja perheen yhdistämisestä ja aika paljon siis nuorilla kuitenkin tosi siis paineita työelämästä. Ne haluaa pärjätä, ne haluaa menestyy, mutta sitten se saattaa tulla yllätyksenä, että se onkin aika kova tahtista olla kasvuyrityksessä, niin sitten se, että siinä kun tasapainoilee, niin sitten se on ihan kiva käydä jutteleekin jonkun ulkopuolisen kanssa, niin sitten sitäkin ollaan tarjottu. Joo, ja varmaan just sit monella nuorella, kun tulee lapsia, niin se dynamiikka muuttuu siinä, että onkin tavallaan pitää yhdistää se perhe ja työelämä ja kaikki, niin sitten ollaankin vähän niin kuin uudella maalla tavallaan ja pitää hakea niin kuin uusia tapoja toimia. Joo. Hei, onko sä koskaan saanut matkan varrella niin kuin työterveyskumppanilta tukea? Sanoit tuossa, että terapiapalveluja olette käyttänyt tarvittaessa, mutta onko jotain muuta sellaista konkreettista apua tai jeesiä jossain tilanteessa niin kuin työterveyskumppanilta tullut? No ei nyt sanota, että ei varsinaisesti. Mekään jos siinäkin pitää olla kuitenkin aktiivinen, että jos sitä kaipaisi. Mutta jotenkin meillä on ollut sit ehkä niin kuin vähän erilaisia keinoja siihen. Mutta toki on ollut, siis onhan se mahdollista. Mutta mekin sitten, itse olen käynyt terapiassa monta vuotta ja tavallaan todennut sen hyväksi, niin sitten haluttiin käyttää tätä samaa terapeuttia, joka ei sitten ole tavallaan työterveyspalveluiden puolelta, niin sitten se on ollut erikseen, mutta on ollut kyllä niin kuin mahdollisuus siihen. Hienoa kuulla, että teillä on tällainen matalan kynnyksen, että myös työntekijät on niin kuin saaneet apua tarvittaessa ja tavallaan terapiasta ja tämän tyyppisistä asioistakin puhutaan ääneen, että se ei ole mikään tabu, koska tällaiset niin kuin asiat ja haasteethan on tänä päivänä tosi pinnalla tosi monessa yrityksessä ja musta se on aina hienoa, kun ihmiset puhuu niistä niin kuin avoimesti ja ääneen. On ja siis varsinkin just nuorille se, että sit kun meilläkin on tosi paljon nuoria työntekijöitä, että jos niillä on koulu ja niillä on koeviikkoa ja tavallaan kaikkea tenttiä pitää lukea, sitten se, että on töitä, niin sitten mekin ollaan oltu siinä joustavia, että hei, että jos sun pitää nyt keskittyä kouluun, niin sä voit ihan hyvin vaihtaa sun vuoroa, että ei sun tarvitse tehdä sitä ja tavallaan yritetään olla apuna siinä, mutta sitten jos ollaan just huomattu, että se ei välttämättä riitä, niin sitten on kysytty, että haluatko käydä vähän juttelemaan joltain, tai jos on vaikka perheen sisällä jotain niin kuin tiukkoja paikkoja, että kyllä yritetään aina ottaa huomioon, ja sitten taas siinä tilanteessa niin päällikkö on ihan niin kuin avainroolissa, että sen pitää tunnistaa niitä tavallaan merkkejä sieltä niistä työntekijöistä, mutta kyllä ne on ihan tosi paljon tykännyt sit, ketkä on oikeasti halunnutkin mennä juttelemaan, niin kyllä ne on sieltä apua saanut. Tosi kiva kuulla ja muutenkin vaikuttaa siltä, että teillä on kiva yrityskulttuuri, että on aika sellainen niin kuin luottamushenkinen ja puhutaan avoimesti asiasta kuin asiasta, joka tietenkin sinällään jo tukee niin kuin henkilöstönkin jaksamista. Joo, kyllä on ja siis sehän lähtee itsestä. Lähtee tosi paljon niin kuin itsestä ja siitä, että miten paljon sä annat itsestäsi. Ja mä oon ollut aina kanssa tosi avoin siinä, että mä oon käynyt terapiassa, kun musta tuntuu, että välillä on niin kuin, että mä en pysty pitämään tätä palettia kasassa, että tää hajoaa käsiin, että tässä on niin kuin liian monta liikkuvaa osaa. Ja tavallaan välillä, kun on tullut sellaisia hetkiä, niin sitten on tosi kiva käydä juttelemaan jonkun kanssa. Ja mun mielestä niin kuin jokaisen ihmisen pitäisi käydä terapiassa ja juttelee oikeasti ja käydä niitä omia asioita läpi. Et ennen kuin se menee, ei kun pitäisi. Sit ennen kuin se menee liian pitkälle, kun sitten taas moni, vaikka työnantajakin, ne havahtuu vasta siinä vaiheessa, kun joku jää burnout-lomalle. Niin sitten on silleen, että hetkonen, että olisiko pitänyt tehdä jotain. Kun sitten se, että jos sä oikeasti alat satsaamaan siihen etukäteen ja tavallaan pidät huolta. Niin, just näin. Niin musta tuntuu, että nyt ollaan menossa siihen, että varsinkin siis korona, niin tosi paljon lisännyt tavallaan paineita ja mielialaa vaikuttanut ja unettomuuteen ja siis tavallaan, että sieltä tulee paljon,
niin mä luulen, että seuraavien vuosien aikana niin terapiapalveluiden kysyntä kyllä kasvaa. Niin nyt tässä vaiheessa viimeistään niin työnantajien pitäisi havahtua siihen ja ottaa työlistalle, että oikeasti henkilökunta voisi hyvin. Ja ihan ehdottomasti se on musta ihan todella hienoa, että koko yhteiskunnan tasolla me puhutaan näistä asioista tosi paljon avoimemmin ja vapaammin. Eli hieno juttu niin kuin kaikin puolin. Niin on, mutta sitten taas siinäkin on vaarana, että se ei saa mennä yli, että se ei sitten saa tavallaan tulla liian herkästi, että kun on vähän väsynyt, niin hei, nyt mä oon varmaan, että mulla on tulossa joku burnoutti, että nyt apua äkkiä, mä tarvitsen jotain tukea tähän näin. Et toki joo, jos siltä tuntuu, mutta sitten taas välillä tuntuu, että niin kuin nuoret varsinkin, kun ne ei tiedä tavallaan minkälaisia paineita vielä elämässä on edessä, että sitten kun ne kohtaa ensimmäisen, niin niistä tuntuu, että ne on jo ihan jotenkin jumissa tai lukossa. Et se on tavallaan mun mielestä vastareaktio siihen, että se ei saa myöskään mennä sit yli ja tavallaan siihen, että niin kuin ollaan uupuneita. Niin just näin, että aina se vastaus ei ole niin terapeutti. Niin. Meilläkin on paljon esimerkiksi tällaisia matalamman kynnyksen palveluita olemassa, jotka sopii sit toisen tyyppisiin ehkä niin kuin tilanteisiin, että aina sit ei välttämättä tarvita sitä pitkää terapiajaksoa. Niin, just näin. Ja sitten sekin saattaa riittää, että käy vaan jonkun kanssa juttelee. Niin kuin ei tarvitse välttämättä edes mitään jaksoa, vaikka vaan yhden kerran. Ja sitten niin kuin, että hei, tämä on tosi normaali. Että jos ulkopuolinen sanoo, että hei, tämä on tosi normaali. Ja ihmiset käy aina tässä vaiheessa, että kun se on tavallaan että joku elämänvaiheen muutos esimerkiksi, että on tosi luonnollista. Niin sitten kun joku sanoo niille ulkopuolelta, että ei perheenjäsen eikä työnantaja tai työkaveri, vaan joku täysin ulkopuolinen, niin sitten niille tulee semmoinen rauha, että okei, no mä oon ihan normaali. Koska ne tavallaan kamppailee sen kanssa, että onko tässä jotain epänormaalia, onko mä tulossa hulluksi tai jotain tällaista. Niin sitten se, että joku sanoo, että ei tosiaankaan tarvitse aina sitä pitkää hoitojaksoa, mutta kaikki on ihan hyvin, että otetaan rauhallisesti. Niin, ja sitten sen tavallaan näkee, että muuttuuko se jotenkin siitä. Mutta kyllä, jokaisen pitäisi vähintään kerran käydä jonkun kanssa juttelemaan. Joo, mä allekirjoitan ton ihan ehdottomasti. Hei, jos silleen vielä vähän haluaisi kiteyttää sitä, sä kerroit paljon jo tuossa niinku siitä omasta jaksamisesta, mutta jos sä haluaisit vielä niinku kiteyttää tähän loppuun, että mitkä ne on ne sun niinku kulmakivet tavallaan siinä itsensä niinku jaksamisen huolehtimisessa ja muuta, niin onko se nyt sitten ravinto, uni ja liikunta? On ne kyllä. Pyhä kolminaisuus. Kyllä ne on, joo. Ja sitten totta kai just se, että mikä niiden suhde ja tavallaan miten ne menee. Ja sitten se, että ei saa olla liian ehdoton, ei kannata liikaa stressata siitä, että nyt on nukkunut liian vähän, mä oon syönyt huonosti ja mä en yhtään liikkunut, koska niitäkin ajanjaksoja on. Että sekin täytyy hyväksyä, mutta tavallaan semmoinen, niin kuin, että joku keskitie, jos sieltä löytyy ja yrittää pysyä siinä. Ja sitten tavallaan muita keinoja, että toisilla on tosi hyvä, että lukee jotain tai tavallaan rauhoittuu siihen, näkee ystäviä ja perheitä, että vaikka tuntuu, että on tosi stressaantunut eikä mikään kiinnosta, niin itse asiassa se saattaa niin kuin olla ihan tosi iso apu, että näet vähän kavereita ja muuta. Mutta joo, kyllä ne niin kuin noin 3, mutta sitten totta kai siellä on niin kuin paljon muutakin, mitkä vaikuttaa. Joo. Hei, oli tosi kiva jutella sunkaan näistä asioista. Kiitos, kun pääsit meidän vieraaksi ja tosi mielenkiintoinen tarina teillä niin kuin Jungle Juice Barissa ja sulla henkilökohtainen hieno tarina ja mukava kuulla tällaisia tarinoita, missä on kasvuyrittäjä onnistunut pitämään hyvin huolta omasta jaksamisesta ja myös henkilöstön hyvinvoinnista ja jaksamisesta. Et se ei ole mikään itsestäänselvyys. No ei se kyllä ole. Niin, tosi hienoa kuulla. Kiitos vielä, Noora, sulle. Kiitos.